This is Genesis. Mitä? Kuka se on? She has been living in Finland for 2 years. Ota. Puhutko suomea? Not yet. Okei, minä voin esitellä itseni. Moi, olen Genesis, sairaanhoitaja-opiskelija toinen vuosi Sankissa. Minä olen asunut Suomessa 2 vuotta. Minä tykkään kaikista vuoden ajoista, koska minulla on paljon harrastuksia. Esimerkiksi hiihtoa, pyörällä ja juoksemisesta. Mutta mun lempivuoden aja on kevät, koska... It's showing? Yes. It's showing in the video? Killa. Ihanaa! Mutta mun lempivuoden aja on kevät, koska luonto herää elää. Mun perhe oli pieni, koska minulla on mun äiti ja isoäiti, mutta nyt minulla on mun poikaystävä ja hän perhe on tosi iso. 3 uutta asiaa minusta on. Ensimmäinen, minä opin ajaa pyörällä, kun minä olin 26-vuotias, kun asuin Suomessa. Ja sitten minä tykkään niitä talvi. Ei se mitään. Mun ensimmäinen talvi oli tosi hankala, mutta talvi on ok. Minä uin lumessa ja tykkään paljon ja haluan tehdä uudestaan. Mun sairaanhoitaja-opiskelija-harjoittelupaikani oli kehitysvammaiksikkö ja vanha kotimies ja viimeinen oli keskussairaala Kotka KNK-osasto, korvanenäkurku-osasto. Ja te menitte tosi hyvin ja minulla on paljon työkokemusta. No niin, kiitos kun katsoin video. Ja muista aina laita sun kipara kun aja pyörällä. Heippa! Heippa hei! Ketos.